Tervetuloa siis takaisin minun. Tänään mä otsustasin, että mä teen siis video. Mä kysyn kysymyksiä Instagramista aika alustavaa. Ensimmäinen kysymys on siis lemmikkivärv. Äkkises mä laitan. Niin. Se punainen. Ja siis no se molemmat siniset. No se sininen. Niin. Panen sen sieltä. Teine kysymys. Okei, niin. Niin, teine kysymys on sitten lemmiklon kisu. Minä sieltä teille. Ja kamerassa. Laitetaan siellä kamerassa. Niin. Molemmalle se kattavasi. Niin, ja nyt lähdettiin. Mitä kysyy mun sen juuri? Mulla on niin. Lähde siis kysymys, koska